Kaikkiin ammattiin opiskelevien on mahdollista osallistua oppimiseen ulkomailla joko työpaikalla tai oppilaitoksessa. Eli kaiken ikäiset opiskelijat, myös oppisopimusopiskelijat sekä vastavalmistuneet vuoden sisällä valmistumisestaan. Erasmus Plus -apurahalla tuetaan matkat, majoitus ja eläminen kohteessa. Ole yhteydessä oppilaitoksesi kansainvälisyyskoordinaattoriin tai opettajaan. Mä oon tällä hetkellä Torinossa, Italiassa, ompeluliikkeessä. Tämä on ollut ainakin mun elämässä sellainen yksi isoimpia kohokohtia. Ja jos joku empii lähtöä kielitaidon takia, niin yleisesti ottaen Suomessa on kyllä sen verran hyvä englanninkielen taito, että sillä pärjää ulkomailla. Kyllä varmasti englannilla pärjää todella pitkälle. Elekielellä pärjää yllättävän pitkälle. Siinä oikeastaan sekin sit sä opit pärjäämään. Ulkomaan jaksostahan on todella paljon hyötyä lähtijälle. Jaksolla oppii ammatillisesti uutta ja pääsee näkemään erilaista työkulttuuria sekä tapoja. Ylipäätään opiskelijoiden ammatillinen osaaminen ulkomaan jaksolla kehittyy kyselyiden perusteella huimasti. Ja kansainvälinen kokemus antaa hyvät lähtökohdat työskennellä jatkossa jopa ulkomailla tai monikielisessä työpaikassa, eli mahdollisuudet saada töitä kasvaa. Se voisi olla ihan mielenkiintoinen kokemus. Mahdollisuudessa voisi olla niin kuin Ranskassa tai Saksassa. Et kun englantia osaa, niin siellä voisi olla mahdollisuus myös oppia niin kuin niitä kieliä. Kiva oppia sähköauto ja kiva oppia myös uusi kieli. Ja jaksoltahan jää paljon henkilökohtaistakin käteen. Mitä pidempään ulkomailla on, sitä enemmän esimerkiksi kielitaito kehittyy. Suurin osa ulkomailla oppimassa olleista on kertonut, että itseluottamus ja itsetuntemus ovat kasvaneet tosi paljon. Ja kyllähän vieraassa ympäristössä toimiminen ylipäätään avartaa näkemään asioita monelta eri kantilta. Totta. Myös kielitaidon osalta vielä suuremman hyödyn saa, jos satsaa myös kohdemaan kielen opiskeluun jo ennen lähtöä. Täällä mä oon tajunnut, että mä oikeasti haluan tehdä tätä työkseni ja on todella innoissani, että on ollut täällä. Ulkomaanjakson voi toteuttaa monella eri tavalla. Voit lähteä yksin, kaverin kanssa tai jopa ryhmässä. Voit lähteä oppimaan kohdemaan työpaikalle tai oppilaitokseen. Jakson pituus voi olla 2 viikosta jopa vuoteen, joten vaihtoehtoja on. Ulkomaanjakso ei pidennä opintoja. Jakso on osa opintoja. Sinulla voi olla myös mahdollisuus täydentää ulkomaanjaksoa virtuaaliosuudella. Erasmus Plus-ohjelma on myös vihreämpi kuin koskaan. Ja Euroopan ulkopuolellekin voi lähteä. Muista, että sulla on aina oman oppilaitoksen ja kohdepaikan nimetty henkilö tukemassa ulkomaanjakson aikana. Et ole yksin. Miksi ei lähtisi, kun on vielä koulu tukemassa ja Erasmus tukemassa, niin kyllähän sinne ehdottomasti kannattaa niin kuin lähteä. Miksipä ei? Olisiko nyt sinun aika lähteä maailmalle? Tervetuloa Ylä-Savon ammattiopiston Erasmus-päivän lähetykseen. Minun nimi on Hartikaisen Kristiina ja toimin opettajana täällä Ylä-Savon ammattiopistolla ja olen myös mukana kansainvälisessä toiminnassa. Minulla on tänään myös apujuontajana meidän opiskelija eläintenhoidon alalta Sandra Soininen. Tämä tilaisuus nauhoitetaan, joten sinulla on mahdollisuus katsoa se myöhemmin vielä uudelleen. Tänään kuulemme puheenvuoroja kansainvälisyydestä ja sen merkityksestä sekä ajatuksia opiskelijan näkökulmasta. Erasmus-päivä on kansainvälinen päivä, jonka aikana eri puolilla Eurooppaa levitetään tietoa monipuolisesta Erasmus Plus-ohjelmasta. Mitä se kansainvälisyys sitten on? Se voi olla virtuaaliyhteys Saksaan, ryhmävaihto Norjaan, vieraileva opiskelijaryhmä vaikka Ranskasta tai työharjoittelujakso Espanjassa. Olipa sinulle sopiva kansainvälisyyden muoto mikä vaan, se on varmasti yksi opiskeluajan mieleenpainuvin juttu. Tämän tilaisuuden aikana sinulla on myös mahdollisuus esittää meille kysymyksiä. Kysymyksiä voit laittaa ylälaidassa olevan viestikentän kautta. Mutta palataan niihin teidän kysymyksiin sitten
tämän tilaisuuden lopuksi. No pitemmittä puhetta, päästetään ensimmäinen vieraamme lavalle. Ponsse Oyj:n henkilöstöasiantuntija Arto Oksman. Kuulemme heidän ajatuksia muuttuvasta työelämästä ja kansainvälisyyden merkityksestä työmarkkinoilla. Ole hyvä, Arto. No niin, kiitoksia. Tosiaan niin terveiset täältä vieremältä, eli ollaan täällä jo ihan normaalisti etätöissä, eli välillä etätöissä ja välillä oikeassa töissä, ja nyt ollaan niin kuin oikeassa töissä niin sanotusti. Tosiaan muutamalla sanalla teille tuosta meidän kansainvälisestä kuviosta, näkyyhän esitys, näkyy ilmeisestikin. Niin vähän tämmöistä yritysesittelyä tässä rinnalla pyöritään samalla, kun kertoin vähän teille meidän näistä kansainvälisistä kuvioista. Eli tosiaan tehdään mielestäni maailman parhaita metsäkoneita ja hyvin niin kuin suomalaisessa porukassa noin kokonaisuutena, mutta meillä on kaikkinensa tuossa, kun vähän tarkkaa tietoa otin, niin 5 kansalaisuutta tällä hetkellä niin kuin Suomen toiminnoissa, ja niistä noin 25 niin kuin eri henkilöä sitten erityyppisissä tehtävissä. Hyvin monipuolisia niin kuin työtehtäväkuvia sitä löytyy tosiaan näillä meidän kansainvälistä. Kaukaisimmat tulee Intiasta. Sitten meillä on tuolta latinalaisesta Amerikasta työntekijöitä myöskin, ja sitten tietysti tästä Baltian alueelta suurin osa toki. Eli niin kuin hyvin monipuolisista kuvioista tulee näitä meidän työntekijöitä, mutta tietysti niin kuin yhtiöhän on hyvin globaali sitten muuten, että meidän työntekijöistä noin 2000 työntekijästä puolet työskentelee sitten tuolla kansainvälisissä kuvioissa. Ja noin puolet sitten täällä Suomessa, ja tosiaan tämä Suomen porukka sitten niin siellä on muutama kymmenen sitten niin sanottu vierasperäistä työntekijää. Ja tosiaan näistä meidän markkinoista tuossa tulikin, että missä ollaan läsnä, niin periaatteessa siellä, missä puu kasvaa, niin ollaan läsnä. Ja sitten kun puhutaan näistä meidän niin kuin mahdollisuuksista, että miten niin kuin esimerkiksi oppilaitoksen kautta pääsee meille työssä oppimisjaksoille tuonne kansainvälisiin kuvioihin, niin näitä kuvioita on pyöritetty tosiaan niin sekä tuonne Kiinaan että sitten tuonne Amerikkaan, Ruotsiin, Saksaan, monipuolisesti Chiilessä oli porukkaa myöskin, eli niin kuin tavallaan se ehkä isoin haaste siinä, mihin tällä hetkellä ollaan törmätty, niin on se, että nämä meidän nuoret niin ei halua lähteä sitten tuonne niin kuin vähän kaukaisimpaan maihin, ja meillä niin kuin tavallaan yhtiössä on hyvin niin kuin arvojohdettu myös se, että meillä niin kuin pääsee, jos halua on ja on meillä jo työssä oppimassa oleva nuori, niin varmasti pääsee niin kuin eri puolelle sitten maailmaa työssä oppimaan meidän toimipisteisiin. Ja pystytään myös tukemaan niin kuin siinä rahallisesti niin kuin viisumeihin, majoituksiin ynnä muihin tämmöisiin liittyen, että siellähän tosiaan niin kuin ammattiopiston kanssa on tehty hyvin tiivistä yhteistyötä, että ketään ei tietenkään niin kuin heitetä sinne niin kuin ulkomaille yksinä, vaan monesti niin kuin toivotaan, että pari henkilöä lähtisi niin kuin kerralla, että se antaisi vähän sitä vertaistukea sitten meille niin kuin siihen niin kuin vaikka heille näille työssäoppijoille siellä kohdemaassa sitten. Eli siellä on hyvin niin kuin monipuolisia niin kuin urajuttuja tullut, ja sitten se riski, että työllistyt sitten joko meille tänne Suomeen tai sitten jopa sinne kohdemaahan. Että löytyyhän meiltä esimerkkejä siitä, että kaveri on mennyt niin kuin Venäjälle esimerkiksi niin kuin työssä oppimaan ja on sitten jäänytkin sinne. Eli niin kuin löytyy tällaistakin kuvioa, ja sitten jossain vaiheessa pääsee myös takaisinkin palaamaan, että näinkin monipuolisesti pystytään niitä tekemään sitten. Eli niin kuin hyvin niin kuin sitten mahdollista on niin kuin erilaiset uratarinat meillä, ja niin kuin siihen niin kuin tavallaan liittyen, niin se ehkä se rohkeus on tällä hetkellä se suurin haaste lähteä, että meistä se ei kiinni ole niin kuin työnantajana, vaan tosiaan pystytään niitä mahdollisuuksia sitten tarjoamaan. No tuossa pakko niin kuin näyttää tuo meidän kumppanuusyrityskylä, eli tässä kuvassa tosiaan tuolla niin kuin yläreunassa on näitä meidän kumppanuusyrityksiä, ja jos meillä on niin kuin kansainvälistä tässä viermällä, niin
kyllä sitä sitten niin kuin on tuolla maailmallakin sitten sitä kansainvälisyyttä, eli niin kuin löytyy tosiaan niin kuin hyvin tota niin kuin monipuolista kuvaa sieltä niin kuin työn tota niin kuin kautta sekä myöskin tota sitten niin kuin sitten näihin niin kuin tehtävien kautta, eli niin kuin siellä tota niin kuin on hyvin tota, sori, mä en saa tuota kameraa nyt jostain syystä päälle, tässä tuli luvin tuon viesti, mutta ei jostain syystä nyt saa sitä päälle, niin tämmöinen kuvio siellä niin kuin on tuossa meidän kumppaneillakin myös, eli tuota, pystytään niin kuin auttamaan myös, jos työllistyminen ei tapahdu niin kuin tänne niin kuin meille tehtaalle päin, niin sitten tuossa kumppanuusyrityskylässä löytyy myöskin niin kuin tuota mahdollista tuota niin kuin juttua sitten meille kumppaneille. Ja sieltä tosiaan, kun sain tietoa, niin periaatteessa yhdellä yrityksellä pelkästään on 8 erilaista kansalaisuutta meidän kumppanuusyrityksessä, eli niin kuin hyvin niin kuin kansainvälistä. Meillä Ponssella työskentelykieli Suomessa on suomi, mutta sitten tosiaan niin kuin sitten tuolla meidän tota niin kuin kumppaneilla saattaa olla se työskentelykieli ei ole suomi sitten, että se pyritään sitten jotain muuta, todennäköisesti englantia sitten pääsääntöisesti käyttämään siellä sitten työskentelykielenä sitten. Tehtäviä on erilaisia, osaamistarpeita erilaisia ja tavallaan niin kuin noista meidän kumppaneihin niin kuin työnkuvista, niin tuota siellä varmasti sitten niin kuin tuota pystyy hyvin paljon pienemmälläkin ammattitaidolla ja osaamisella niin kuin työllistymään sitten. Ja kyllä se toki meillekin mahdollista on, mutta tuota niin kuin sitten ehkä jotkin tehtävät meillä on niin kuin vaativampia ja edellyttäisi niin kuin jotain vähän ehkä ainakin semmoista niin kuin välttävää suomen kielen taitoa. No tosiaan tuosta pari kuvaa tuosta meidän tehtaasta, eli tuota, niin kuin näihin liittyen on tosiaan meille tärkeitä juttuja noin niin kuin tuommoiset turvallisuuteen liittyvät jutut, laatuun, joustavuuteen, vastaaviin liittyvät. Meillä on niin kuin omasta mielestäni maailman niin kuin nykyaikaisin metsäkonetehdas. No tässä on tosiaan kuvaa vähän tästä meidän alueesta, mistä toimitaan, ja tosiaan tuo Venäjän liiketoiminnothan on melkein myyty, voisiko näin sanoa, että esikaupat siellä on tehty, mutta sitten tämä Venäjän lainsäädäntö tuli siinä vähän vastaan ja meidän niin kuin lopullinen kauppa siellä on edelleen tekemättä, mutta niin kuin tavallaan niin kuin silleen tuo Venäjän kartta tuossa on vähän optimistinen, mitä tällä hetkellä oikeasti meidän toiminta siellä on, että tällä hetkellä Pons ei toimi Venäjällä, eli sikäli nuo Venäjän pisteet tuolla on niin kuin vähän niin kuin turhia. Mutta kauppaa ei ole lopullisesti tehty siellä. Ja tosiaan sitten niin kuin Australia, Etelä-Afrikasta lähtien, niin tosiaan siellä me toimitaan. Ja tosiaan niin maailman parhaita metsäkoneita tehdään jo vuodesta 70, eli meillä on tosiaan hyvin pitkä historia, ja vaikka juuret on niin kuin täällä hyvin syvällä täällä vieremän jutuissa ja maastossa, niin silti niin kuin ollaan aidosti kansainvälinen ja globaali toimija sitten sitä kautta, eli niin kuin ollaan niin kuin vahvasti mukana, ja tietysti yhtiön tuotteista niin kuin 80% jopa yli menee vientiin, että vaikka ollaan Suomen markkinajohtaja, niin silti se meidän liiketoiminnan ydin tulee tuolta kansainvälisistä toiminnoista. Et sikäli niin kuin meille tämä kansainvälisyys on tärkeä asia ja työmarkkinoiden murros niin kuin Suomessa niin kuin tuolla muuallakin on kova. Tehdään niin kuin kovasti töitä sen eteen, että saadaan näitä tekijöitä tänne vieremmälle kuin sitten meidän muihinkin toimipisteisiin. Ja aika tavallaan ainut, mikä pystytään lupaamaan, niin on muutos tässä työmarkkinassa myöskin, eli niin kuin työ muuttuu koko ajan, osaamistarpeet muuttuu koko ajan ja semmoinen niin kuin ketteryys ja joustavuus sitten niin kuin on niin kuin jo tänä päivänä ja varmasti tulevaisuudessa vielä isommassa roolissa, ja kyllähän tosiaan kun otetaan tätä työvoiman saatavuutta niin kuin meillekin tarkastellaan, niin mehän tehdään tosi paljon töitä joka rekryn eteen ja niin kuin sitten tämä kansainvälisyyden arvo ja maahanmuuton arvo niin kuin tavallaan sitten on myös meillä tässä arkipäivässä niin kuin näkyvissä, että näin näitä hommia niin kuin pitää tehdä koko ajan niin paremmin ja paremmin. Niin tässä lyhkäisyydessään tämä minun esitys ja tuota, niin mä jään sitten tähän kuulolle sitten myöskin niin että ja sit lopussa pystyy sitten esittelemään multa myös kysymyksiä tämän tilaisuuden jälkeen, niin
tässä niin kuin lyhkäisesti, pikaisesti kerrottuna tämä Ponssen tarina, ja tuota, niin kuin mä sammuttelen näitä mikrofonia ja kameroita täältä sitten pois, niin tuota, mut jään tänne taustalle kuulemaan ja lopussa pystyn vastaamaan kysymyksiin. Kiitoksia. Kiitos Arto. Kuten me nyt kuultiin, niin kansainvälisyys on tärkeä osa myöskin yritysmaailmaa ja sen tärkeys kasvaa koko ajan. Seuraavaksi kuullaan sitten meidän oma opiskelija Sandran ajatuksia ja kokemuksia Ranskaan kohdistuneesta vai ryhmävaihdosta viime toukokuulta. Tervetuloa mukaan Sandra sullekin. Kiitos, kiitos. Olit mukana viime toukokuussa Ranskaan kohdistuneessa ryhmävaihdossa. Mikä sai sinut kiinnostumaan kansainvälisestä toiminnasta? Mä oon matkustellut tosi paljon niin kuin pienestä nuoresta sitten jo tyllöröstä asti ja jotenkin niin kuin, tykkään niin kuin käydä eri kulttuureissa ja katsoa, miten siellä elämä kulkeutuu. Ja tälleen ehkä niin kuin, muuten matkustellessa ei ehkä tule sitä niin kuin normiarkea, tällaista niin kuin perhearkea ja koulutaustaa, että silleen tule käytyä läpi te, niin oli niin kuin tosi kiva niin kuin tällainen mahdollisuus niin kuin päästä oikeasti katsomaan, että millaisia niin kuin kouluja siellä Ranskassa on, että miten siellä ihmiset opiskelee ja tälleen, niin eikä sitä matkustelijatyttöä lähteä vaikka minne mukaan. No, miten sä valmistauduit tähän Ranskan matkaan? No, totta kai nyt katsottiin, että kaikissa passeissa on tarvittavat aikamäärät kunnossa ja sitten niin, no resepteistä otin niin kuin varmuudelta niin kuin tulosteet, koska niitä voi ihan kysellä lentokentillä ja tällaista silleen niin kuin normaalia, vaikka Suomenkin reissulle lähtöä olisi lähtenyt, niin silleen pakkasin kaikki kamppet ja tälleen ja olin valmiina ottamaan linja, tai siis bussia, ei linja-autoa eikä bussia, kun siis tätä junaa kun lähti täältä Iisalmesta sinne, niin oli kyllä mukava reissu. No, sanoit tuossa, että olit valmiina junaan, mutta oliko sulla toisenlaisia odotuksia myöskin sitä matkaa kohtaan? En mä oikein osaa sanoa. Siis en mä oikein osannut odottaa tai niinku olettaa, että mitä tulee niinku vastaan, niin ei sille osannut aloittaa laittaa tällaisia niinku oletusarvoja siihen tai sille matkalle. Tämäkin oli mun muistini käsittääkseni niinku ensimmäinen reissu, mitä YSAlta tehtiin tälle koululle Ranskaan. Että tota, ei sit silläkään niinku kantilla osannut niinku muiltakaan kysellä, että millaista siellä on. Että lähdin kyllä tosi avoin mielin sinne, että sillä pärjättiin. No, te olitte Ranskassa 2 viikkoa, niin tuliko tämän 2 viikon aikana jonkinnäköisiä haasteita vastaan teidän ryhmälle tai sitten vaikka sinulle? Mulla ehkä niinku suurin haaste siinä oli, että siellä Ranskassa ei oikein puhuttu englantia. Siellä se englannin arvostus on niin paljon pienempi, mitä meillä Suomessa. Joka, mä oon ihminen, joka haluaisi puhua englantia mahdollisimman paljon kaikille ja jutella muiden kanssa. Niin se oli vaan haastavaa välillä niiden oppilaiden kanssa niin kuin keskustella niin kuin normaalista asioista tai kysellä jotain. Kun siellä tosiaan se englannin taso, osaamistaso ei välttämättä ole niin korkea. Mutta siellä niin kuin pärjäsi tosi hyvin, kun siellä oli opettajia, jotka jutteli opettajien kanssa ja tällä tavalla niin kuin pysyttiin tai tiedettiin, mitä tulee tapahtumaan ja näin, mutta itse olisi ehkä halunnut puhua vielä enemmän englantia niin kuin oppilaiden kanssa, mutta se oli varmaan tällainen niin kuin suurin, en mä tiedä haaste, mutta tällainen niin kuin asia, jota ootin ehkä vähän enemmän. No, mutta hienostihan teidän koko ryhmä kuitenkin pärjäsi siellä reissussa. No, miten sitten moni varmaan miettii kustannuksia? Mitä sä neuvosit? Miten niihin kustannuksiin kannattaa varautua? Nämä koulun tekemät reissuthan on sillä tavalla niin kuin edullisia, että meihän ei tarvitse opilla oppilaat, ei tarvitse itse maksaa niin kuin näitä lippuja ja asutuksia ja näitä. Et periaatteessa niin kuin kaikki tai niin kuin raha, mikä sun pitää varata, on sitten niin kuin mitä sä, jos sä haluat ostaa jotain ylimääräistä sieltä Ranskasta tai syömiseen tai tällaisia niin kuin varata rahaa, mutta niin kuin matkustamiseen, lippuihin ja niin kuin asumiseen ei sitten niin kuin mene niin kuin oppilaalta itse sitä rahaa. No, näin jälkeenpäin, kun mietit tuota reissua, niin voisitko sä suositella lähtemään tämmöiselle ryhmävaihdolle tai sitten vaikka ihan yksittäisellekin vaihdolle tuonne ulkomaille?
Siis todellakin, varsinkin sellaisilla ihmisillä, tai niin kuin ihmisillä, jotka ei ole käynyt välttämättä ulkomailla tai ei ole käynyt ulkomailla ilman vanhempia tai tälleen, niin tämä on niin kuin tosi sellainen huoleton ja niin kuin helppo reissu lähteä, että kun siellä tosiaan niin kuin ryhmävaihtoonkin jos lähtee, niin siellä on niitä muita oppilaita, jotka on sulle tukena, ja sitten on opettajat, jotka huolehtii susta, että sä oot tosiaan, että niin kuin mennään oikeaan paikkaan vaikka sieltä lentoasemalta, niin se on niin kuin tosi huoleton reissu, että kannattaa lähteä, jos vähän käy siltä tunnetta. Kuulostaa ihan älyttömän hyvälle. Katsotaan vielä muutama kuva sieltä teidän reissusta, niin muutkin pääsee katsomaan, että miltä siellä Ranskassa oikein näytti. Eli vilkas taas pari kuvaa. Kerrotko Sandra vähän, mitä näissä kuvissa näkyy? No, tässä ensimmäisessä tiassa me lähdettiin sellaiselle pienelle, voisi sanoa, vaellusretkelle. Että lähdettiin meidän ensimmäisenä tällaisena kokonaisena päivänä lähdettiin käymään sellaisella vuorilla tuossa suhteellisen lähellä sitä meidän majoituspaikkaa. Ja siellä tosiaan kiipeiltiin ja kapultiin tuonne korkeiden vuorien ylle. Ja siellä tosiaan tuollaisia sai ihan hienoja maisemakuvia sieltä, että oltiin sen verran korkealla, että nätillä kyllä näytti. Maisemia edelleen ja sitten näkyy jo vähän eläimiäkin siellä. Taisi olla lampaitakin, sanotaan, joo, että matkassa, mutta koululla. Koululla joo, tosiaan tämä koulu, missä tällä koululla oli vähän niin kuin kaksi eri tällaista paikkaa. Että toinen, missä me oltiin, on juuri sanoita lampaita. Ja se koulu oli ehkä vähän niin kuin tällainen enemmän lammaspainotteinen ja koirapainotteinen, tällaiset vähän isompien eläinten koulu. Et siellä tosiaan niin kuin oltiin monta päivää, oltiin lampulassa ja tehtiin lampaiden kanssa jotain. Ja sitten oli paljon koirien kanssa, että siellä on niin kuin tällainen palveluskoirakoulu, mihin niin kuin ympäri Ranskaa tulee ihmisiä sinne opettamaan koiria. Ja siellä oppilaat opiskelee kennelitoimintaa ja niillä on omia tällaisia pentuja, joita ne sitten myy eteenpäin, kun ne oppilaat sitten niitä kasvattaa. Ja sitten tosiaan se raha niistä pennuista menee niiden näihin ulkomaanreissuihin. Et se oli tosi mukava niin kuin tapa, miten ne niin kuin rahoittaa niiden ulkomaanreissuja. Ja joo, tosiaan sillä koululla oli vaan noita koiria ja lampaita. Ja nyt tosiaan, no tässä näkyy vielä noita karitsoja vähän lisää, että siellä oli tosi paljon niitä pikkukaritsoja, kun siellä tosiaan oli justiinsa ensimmäiset oli syntyneet, tai ensimmäinen tällainen, niin kuin, no, tällainen poikue, no ei niitä poikueksi voi sanoa, mutta ensimmäiset tosiaan oli syntyneet tuossa vähän aikaisemmin. Ja sitten me käytiin muutamana päivänä vähän kauempana tuolla saman kumminkin koulunimen alla, että siellä oli sitten enemmän näitä niin kuin pieneläimiä, justiinsa niin kuin noita käärmeitä, mitä tuossakin kuvassa näkee. Ja sitten siellä oli kaikkien hiiriä ja aksolotleja ja kaikkea tällaista niin kuin pientä eläintä, mitä niin kuin esimerkiksi voi vaikka Ysallakin nähdä täällä Peltosalmessa. Ja sitten te kerkäsitte vähän tutustua ehkä ympäristöönkin ja näyttää sille, että sääkin suosi. Joo, siis siellä oli kyllä tosi lämmintä silloin toukokuun alussa. Siellä oli niitä 30 helteitä, että siellä kyllä vähän paistui, jos ei osannut oikein kunnollisia vaatteita ottaa mukaan, kun vähän ehkä itsekin otin liian lämpimiä vaatteita sinne mukaan, mutta siellä tosiaan oli tosi hyviä helteitä ja siellä kyllä tarkeni ja monena päivänä iltana otettiin aurinkoakin siellä, että sitä lämpöä kyllä riitti. Ja tässä pikkukylässä, missä me oltiin, niin siellä just se oli tuollainen ihan suhteellisen hieno kirkko, että mä kyllä tykkäsin siitä kaupungin aesteettisestä kuvasta. Sitten vielä karttakuvaa vähän, että missä päin Ranskaa te olitte. Sanoit tosiaan, että junalla lähdettiin matkaan ja jos ihan oikein muistan, niin Pariisiin tai sitten lentää Helsingistä ensin ja sitten Pariisista jatkoitte vielä sitten toisella lennolla eteenpäin. Joo, kyllä. Pariisista ei enää ollut kumminkaan, kun se oli joku vähän alle tunnin lento
lentomatka, että se oli sitten paljon lyhyempi, mitä sitten tosiaan Helsingistä Pariisiin, mutta olisi kyllä hienoa olla lentokoneen kyllä, siitäkin henkilökohtaisesti tykkään. Mikä sulla olisi sellainen mieleen painuvin asia, mitä sulle jäi tästä koko matkasta mieleen? Mä ehkä, tai niin kuin ensimmäisenä, kun mä mietin sun Ranskan reissua, niin tulee mieleen tällainen, me oltiin yhtenä iltana, mentiin tällaiseen isoon niin kuin varastotilaan tai tällaiseen, missä oli kaikenlaisia niin kuin rekkoja ja linja-autoja ja tällaisia. Ja sitten siellä oli näitä palveluskoiria ja sitten siellä tosiaan siellä pimeisenä hallin meni yksi henkilö piiloon ja sitten tosiaan sieltä koiran kanssa etittiin sitä henkilöä, niin se oli kyllä tosi hienoa, vaikka me oltiinkin vaan niin kuin katsojan roolissa, mutta se oli kyllä se oli tosi hieno kokemus ja varmaan yksi niin kuin mukavimmista kokemuksista koko Ranskan reissulta. Kiitos Sandra sinulle. Kuulostaa, että teillä oli niin kuin kaiken kaikkiaan ihan mahtava reissu. Hyvä. Mennään meidän tunnissa eteenpäin ja seuraavaksi kuulemme Erasmus+-ohjelmasta ja sen mahdollisuuksista. Ja siitä meille tulee kertomaan opetushallituksesta kansainvälistymispalveluista Petra Helenius. Ole hyvä, Petra. Joo, kiitoksia. Tosiaan nimi on Petra Helenius ja toimin tosiaan tuolla opetushallituksessa ammatillisen koulutuksen kansainvälistymispalvelut yksikössä ja siellä Erasmus+-ohjelman liikkuvuustoiminnan parissa. Ja katsotaan, saanko minä tuon esityksen tuosta lähtemään liikkeelle. Niin lähdetään tuossa avaamaan tuota Erasmus+-ohjelman kansainvälistä liikkuvuutta, että mitä se sisältää ja mitä mahdollisuuksia se tarjoaa. Ja käydään ensin tuossa noin opiskelijoiden ja henkilöstön liikkuvuutta läpi, sitten tuota rahoitusta, mitä siihen kuuluu, sitten vähän tuosta Erasmus+-ohjelman painopisteestä ja miten se vaikuttaa näihin liikkuvuuksiin. Sitten näitä liikkuvuustoimintaan liittyviä tukipalveluita tavallaan tai tukitoimia. Siinä on tuo OLS eli Online Language Support kielivalmennus osallistujille. Sitten on tuo Europassi ja vielä käydään läpi lyhyesti noin EPALE, eTwinning ja TCA. Kerron sitten tarkemmin noiden lyhenteidenkin takaa, mitä sieltä löytyy. Ja aloitetaan tuosta opiskelijoiden liikkuvuudesta. Petra, laitatko jaon päälle? Joo, anteeksi. Esitys ei näy. Laitatko jaon päälle? Esitys ei näy. Ahaa, okei. Katsotaan hetkinen. Eikö tuo jako sitten onnistunutkaan? Näkyykö tuo nyt? Tuo jako. Kyllä näkyy. Hyvä. Kiitos, Petra. Joo, no niin. Siellä kerkesinkin jo selittää, mutta aloitetaanpa tuossa. Tuossa on tosiaan, mitä tuossa mainitsinkin, niin vähän tuota sisällysluetteloa, että miten avataan tuota, vähän tuota liikkuvuutta, mitä kaikkea siihen kuuluu. Sitten mennään tuohon opiskelijoiden liikkuvuuteen, eli tuossa nuo ensin on ihan tarkasti nuo mahdollisuudet, mitä kaikkia toimintoja siinä on. Eli voi lähteä tämmöiselle lyhytkestoiselle liikkuvuudelle. Tämä lyhytkestoinen toki on se maksimipäivämäärä siinä 89 päivää, mutta kulkee tuollaisella lyhytkestoisuuden nimellä. Siinä on sitten rinnalla tämä niin sanottu pitkäkestoinen liikkuvuus, eli Erasmus Pro. Liikkuvuus, joka sitten lähtee tuosta 3 kuukaudesta 90 päivästä ihan tuonne vuoteen asti. Sen pituinen liikkuvuusmahdollisuus. Ja sitten on tosiaan tuo osallistuminen ammattitaitokilpailuihin ulkomailla, joka voi sitten olla tämmöinen lyhempi 1-10 päivää. Ja nämä tosiaan, mistä puhun, niin koskee näitä tämän nykyisen Erasmus+-ohjelmakauden, eli vuosien 2021-2027 ohjelmakautta, niin tässä on muutamia uusia toimintoja tullut noihin vanhoihin verrattuna. Ja
tosiaan sitten ulkomaan liikkuvuusjaksolle voi lähteä kaikenikäiset opiskelijat, että tässä haluan painottaa sitä, että tämä ei tosiaan ole pelkästään esimerkiksi alle 25-vuotiaalle, vaan ihan sitten niin pitkälle kuin vain voi, eli siellä ei ole mitään yläikärajaa näille opiskelijoille määritelty. Ja sitten jaksolle voi lähteä myös vastavalmistuneet, eli siinä on tuo 12 kuukauden raja siitä valmistumisesta, kun voi vielä lähteä tämän ohjelman puitteissa. Ja lisäksi myös oppisopimusopiskelijat kuuluu tähän ryhmään, jotka voi liikkuvuusjaksolle lähteä. Ja jaksolla tosiaan voi lähteä oppimaan joko työpaikalle tai oppilaitokseen. Ja usein nämä oppilaitosjaksotkin on tällaisia työpaikkamaisessa oppimisympäristössä suoritettavia jaksoja, että harvemmin on sitten ihan niin kuin varsinaista opiskelua noissa oppilaitosjaksoissakaan. Ja tosiaan sitten ulkomaan jaksolle voi lähteä yksin tai kaverin kanssa tai sitten tämmöisenä ryhmässä. Eli tässä uuden ohjelmakauden aikana on niin kuin laajentunut, että ennen oli pääsääntöisesti kaikki jaksot oli tällaisia yhden henkilön jaksoja, mutta nyt toi on laajentunut ja mahdollistaa sitten useamman. Että jos on ollut kynnys lähteä yksin, niin tosiaan nyt voi lähteä sitten ryhmässäkin. Ja sitten henkilöstön liikkuvuudesta. Siellä nuo mahdolliset toiminnot on tämä niin sanottu job shadowing, eli tämmöinen työn varjostamisjakso. Ja siinä nuo aikarajat 2-60 päivää. Sitten on opetusjakso, että siinä on ihan maksimissaan, voi lähteä jopa vuodeksi, jos tämmöinen on mahdollista. Ja sitten on kurssit ja koulutukset, tämmöinen jakso, ja siinä tosiaan tuo 2-30 päivää siinä rajana. Ja tässä on, laitoin tuohon linkin tuon kurssien valinnassa, kannattaa sitten vähän tai tsekata nuo komission laatuvaatimukset näitä kursseja ja koulutuksia koskien, mitä kannattaa ottaa huomioon, kun niitä valitsee. Ja sitten tuossa ulkomaan liikkuvuusjaksolle voi tosiaan lähteä muun muassa opettajaa, opinto-ohjaajaa, työelämäedustajaa, eli tässä on aika pitkäkin lista, ketä sinne voi lähteä, ja tuossa on linkki, mistä löytyy sitten tarkemmat kuvaukset noista rajoitteista, löytyy myös vähän noista toiminnoistakin lisää. Ja henkilöstö voi myös lähteä jaksolle sekä yritykseen tai ammatilliseen oppilaitokseen. Ja nyt tällä Erasmus+-ohjelmakaudella 2021-2027 niin on tullut tämmöisiä uutuuksia sekä opiskelijoille että henkilöstölle lisämahdollisuuksia näihin liikkuvuusjaksoihin, eli sieltä löytyy muun muassa tämä globaalit liikkuvuudet, kulkee noissa lomakkeissa ja hakemuksissa tämmöisellä international activities termillä. Ja tämä tosiaan mahdollistaa sitten sen liikkuvuuden hyvinkin moneen maahan. Tuossa laitoin vain noin Sveitsin ja nyt Brexitin jälkeen Britannia, niin näihinkin on nyt mahdollista liikkua tämän globaaliliikkuvuuden puitteissa. Ja tosiaan ne tarkat kohdemaat sitten löytyy tuolta Erasmus+-ohjelmaoppaasta tuosta kohdasta, niin sieltä voi katsoa, että siellä on 14 eri kategoriaa sitten luokiteltu näitä maita. Ja sitten on tullut mukaan myös tämmöinen monimuotoliikkuvuus termillä blended mobility noissa lomakkeissa, ja tarkoittaa tosiaan tämmöistä virtuaalista kansainvälisyysjaksoa ennen ulkomaanjaksoa tai sen jälkeen osana sitä kokonaisuutta. Ja sitten on tuo vihreä matkustaminen, joka sisältää sitten enemmän matkatukea että rahoitettavia matkapäiviä. Ja tuossa lyhyesti vielä muita tuettavia toimintoja. Tämä ehkä lähinnä koskee niin kuin sitten enemmän organisaatioita, että on tämmöiset kutsutut asiantuntijat, voidaan kutsua organisaatioon. Siinä myös toi 2-60 päivää aikarajana. Ja voidaan vastaanottaa opettaja- ja kouluttajaopiskelijoita ja tehdä sitten valmistelevia vierailuja. Noi valmistelevat vierailut liittyy käytännössä joko noihin Erasmus Pro, niihin pitkiin jaksojen suunnitteluun,
kumppaniorganisaation kanssa tai sitten jos on lähdössä tämmöisiä vähemmän mahdollisuuksia omaavia opiskelijoita, niin tähän osallisuus tavallaan painopisteeseen liittyvää, niin siihen myös semmoista etukäteissuunnittelua, että se on tuon toiminnon niin kuin se pääperiaate. Tuohon sitten laitoin ihan muutamia tilastoja teille. Tuossa on vuoden 2019 ammatillisen koulutuksen liikkuvuushankkeessa opiskelijaliikkuvuuteen liittyen, ja tosiaan tuo 2019 hankekausi oli se viimeinen, joka vielä, niin kun nämä on kaksivuotisia hankkeita yleensä, niin siinä se ensimmäinen vuosi vielä toteutui normaalisti ennen koronaa, niin siitä varten sitten vähän näitä tilastoja on parempi katsoa. Eli tuossa tuo ensimmäinen vaan näkee tuon, että huomattavasti vähemmän on noita pitkäkestoisia liikkuvuuksia. Niitä on ollut tuolla hankekaudella 2019 vain 3% tuosta kaikesta opiskelijoiden liikkuvuudesta. Mutta sitten kun sitä rinnastaa tuohon oikealla olevaan, tuossa on nyt vain yksi osio. Tässä mitattiin niin tämän pidemmän jakson hyötyjä. Siellä on kielitaito ja montaa muuta asiaa, mutta otin tuon ammatillisen osaamisen kehittymisen, niin tuo huima nousu, mitä pidempi tuo jakso on, niin sitä paremmat hyödyt. Ja ne, mistä nämä tilastot on otettu, niin tähän Erasmus+-liikkuvuuteen liittyy sitten tämmöinen liikkuvuusjakson jälkeen kaikki osallistujat täyttää tällaisen osallistujaraportin. Eli niistä sitten me tehdään näitä tilastoja siinä opiskelijat, että henkilöstö vastaa, siellä on aika paljonkin niitä kysymyksiä, niin niistä tulee nämä tilastotiedot, mutta että tuossa vaan tuo huima kasvu, mitä pidempi tuo jakso on ollut. Ja sitten henkilöstön osalta myös muutama tilasto tuossa ensimmäisessä liikkuvuuden toimintoa, kun katsotaan, niin tuossa näkee tosiaan, että huomattavasti isompi joukko menee tuon vanhassa ohjelmakaudelta kuin tuo 2019, niin siinä on tuo staff training, eli se on nykyisellä ohjelmakaudella tämä job shadowing jakso niin nimellä. Eli suurin osa lähtee tällaiselle jaksolle ja sitten tuo 17% on sitten tuohon opetusjaksolle lähteviä. Ja sitten on tuossa kysästy ensimmäistä kertaa Erasmus+-jaksolla olleita, niin Erasmus, tämän ohjelmanhan pääperiaate olisi tarjota niin kuin mahdollisimman monelle tätä mahdollisuutta lähteä liikkuvuusjaksolle. Eli tuossa ihan positiivista on, että 2/3 henkilöstöstä on ollut ensimmäistä kertaa liikkuvuusjaksolla, eli runsas joukko. Sitten mennään tuohon liikkuvuusjaksolle lähtevän rahoitukseen. Tuossa vähän tuota rahoitusprosessia avattuna, eli miten se rahoitus tuonne loppukäyttäjälle, eli osallistujalle niin kuin etenee. Eli tosiaan komissio myöntää sen vuosittaisen rahoituksen kaikille EU-maille ja ohjelmamaille, ja se rahoitus sieltä aina vuosittain tulee sitten meille opetushallitukseen, ja tuo kansallinen toimisto Suomessa tarkoittaa sitä, että jokaisessa maassa on määritelty oma kansallinen toimisto, ja tosiaan Suomessa opetushallitus toimii tämmöisenä kansallisena toimistona. Eli meillä tulee se koko vuosi rahoitus, ja sitten taas meidän kautta jaetaan sitä rahoitusta, meille tulee nämä hankehakemukset yleensä aina keväällä näissä liikkuvuushankkeissa, ja siellä oppilaitokset hakee sitten tiettyä liikkuvuusmääriä, ja niiden mukaisesti tulee se kokonaisrahoitus sitten oppilaitokselle. Ja sitten taas oppilaitos jakaa sitä apurahasopimusten mukaisesti sitten yksittäisille liikkuvuusjaksolle lähtiöille. Ja periaatteenahan tässä on sitten se, että jokaisen yksittäisen henkilön sinne osallistujalle niin tulisi tämä Erasmus+-rahoitus kattaa sen majoituksen sekä matkat ja sen ne liikkumiset siellä sen mahdollisen työpaikan ja
ja majoituksen välillä. Ja tuossa oli positiivista kuullakin tuossa Sandran sanomana, että näin tosiaan oli hänelläkin ollut. Eli niin se pitäisi juuri toimia. Sitten tuosta, mistä se yksilön tai yksittäisen osallistujan apuraha koostuu, niin siinä on tuo yksilötuki. Siinä se tosiaan määräytyy tuon kohdemaan maaluokituksen mukaan. Siellä on eri maat jaettu niin sanottuihin maakategorioihin, eli siellä on tämmöiset kalliimman tason maat, missä on majoitus esimerkiksi hyvin kallista, ruuat ja näin edelleen. Ja sitten tosiaan se toinen jakopirosti on tuo kohteessa vietetyn liikkuvuusjakson keston mukaan, että näillä se apuraha määräytyy, tuo yksilötuki, ja tuossa on tuo linkki, sitten voi tarkemmin katsoa noita maakategorian mukaisia tarkkoja summia. Ja sitten taas tuo matkatuki lasketaan sitten ihan tämmöisen välimatkalaskurin mukaan, kilometrimäärän mukaan, eli se tulee sieltä, ja siinä tuo linkki myös, jos haluaa siihen käydä tutustumassa. Sitten on vielä lisänä nämä tukea oppilaitokselle poikkeuksellisiin kuluihin ja osallisuuteen. Ja siinä tämä organisointituki on sitten tämmöisenä könttäsummana maksettava per osallistuja, joka tulee sitten organisaatiolle siihen hallintokulujen kattamiseen. Ja nuo poikkeukselliset kulut ja osallisuustuet ei ole sitten tämmöistä automaattista rahoitusta, vaan näitä organisaatio sitten erikseen hakee tarvittaessa. Sitten mennään tuohon painopisteisiin. Ja tosiaan komissio määrittää joka ohjelma kaudelle aina tämmöiset painopisteet. Ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että näitä painopisteitä tulisi mahdollisuuksien mukaan sitten oppilaitoksessa pyrkiä ottamaan mukaan siihen näihin liikkuvuusjaksojen suunnitteluun ja tavallaan niin kuin siihen strategiaan, millä näitä liikkuvuuksien laatua kehitetään. Eli tuossa ensimmäisenä on tuo osallisuus, ja se tosiaan niin kuin yksi sen, tavallaan niin kuin miten se todentuu, niin mahdollistetaan kaikkien osallistuminen kansainväliseen toimintaan. Se on se pääperiaate. Sitten tuossa vihreys. Painopisteessä tuetaan maata pitkin matkustamista ja vähennetään päästöjä, lisätään ympäristötietoisuutta muun muassa. Sitten on tuo digitaalisuus ja siinä tosiaan tuo virtuaalinen oppiminen ulkomaanjaksoja täydentämässä. Sitten on esimerkiksi tämmöisiä vaikkapa WhatsApp-yhteydenpitoa lähettävän oppilaitoksen ja osallistujien kautta Instagram ja tämmöisiä erilaisia digitaalisia välineitä, muun muassa blogien käyttöä ja niin edelleen. Sitä vahvistetaan. Sitten nämä eurooppalaiset arvot, ja siinä tosiaan tuetaan aktiivista kansalaisuutta ja eurooppalaista yhteenkuuluvuutta. Tämä on ehkä enemmän tuolla nuorisopuolella niin kuin semmoinen niin kuin hyvinkin tärkeä osuus näitä liikkuvuusjaksoja, mutta että toki nykyisessä Eurooppa-tilanteessa tavallaan tuo eurooppalainen yhteenkuuluvuusasia ja eurooppalaiset arvot on siinä mielessä ihan hyvä kuitenkin pitää mielessä siinä taka-alalla. Ja sitten tosiaan, jos nuo painopisteet teitä kiinnostaa, niin tuossa on linkki, mistä saa hyvinkin paljon tuota tietoa näistä painopisteistä ja erilaisista strategioista ja toimintasuunnitelmista, mitä siellä takana on, että tässä vaan ihan tämmöinen pintaraapaisu näistä painopisteistä. Sitten tuosta OLS-kielivalmennuksesta. Tosiaan kyseessä lyhenne Online Language Supportista. Ja mitä tässä on takana? Komissio haluaa tarjota kaikille osallistujille kielivalmennusta, eli tuolla kielivalmennusportaalissa voi testata ja opiskella kieliä verkossa ilmaiseksi. Ja tässä tosiaan haluan korostaa, että nyt tämän vuoden heinäkuusta alkaen tämä kielivalmennus on tosiaan avoin opiskelijoiden lisäksi myös henkilöstölle, eli kaikille, ketkä henkilöstöstä teillä liikkuu, niin pääsette myös hyödyntämään tätä kielivalmennusta. Ja tuossa on tuo EU Akademi oppimisympäristön, se peruslinkki. Ja tosiaan tämmöinen, jos teille on Moodle tuttu, niin se on Moodle-pohjainen tuo portaali tai se alusta, missä tuo kielivalmennus on.
Tällä hetkellä siellä alustalla on tuo OLS kielitesti 2-4 virallisella EU-kielellä. Ja sitten näillä niin sanotulla pääkielillä on sitten noita harjoituksia, kielikurssiharjoituksia on sitten nuo tasot A1-B2. Ja tosiaan ensi maaliskuuhun mennessä tämä OLS pitäisi kattaa yhteensä 29 kieltä. Eli niitä pikkuhiljaa sinne lisäillään ja tosiaan kuukausittain tulee aina muutama uusi kieli, että tämä elää nyt tässä vielä koko ajan. Ja tuossa hyvä muistaa niin kuin ihan opiskelijoitakin varten, eli tuo OLS-kielikursseista löytyy harjoituksia sanastoa eri ammatillisen koulutuksen aloilta. Ja tässä on ihan pakko mainita, kun Sandrakin tuossa mainitsi nimenomaan Ranskassa oltuaan. Eli meille tulee hirveän paljon palautetta myös niin kuin näistä osallistujaraporteista nimenomaan opiskelijoilta, että on jakson jälkeen vaikkapa havahduttu siihen, että englannilla ei tosiaan välttämättä pärjää esimerkiksi Saksassa, Ranskassa nimenomaan, että siinä mielessä on ihan hyvä, jos etukäteen tuohon paikalliseen kielenkin, vaikka on aikaa tai energiaa vähän satsata ja käydä vaikkapa sitä ammatillisen koulutuksen sanastoa, että sitä kyllä löytyy tuolta. Ja tosiaan niitä alustalla olevien opiskeltavien kielten määrä ei ole rajoitettu, vaan kaikki alustalta löytyvät kielet ja niiden materiaalit ja testit on liikkuvuusjaksolle lähtiöille siellä vapaasti käytettävissä. Ja sitten muutama sana tuosta Europassin liikkuvuustodistuksesta. Eli tämä Europassi on tavallaan tämmöinen Europassi-perhe. Siellä on Europassi-CV, tämä Europassi-supplement-dokumentti ja erilaisia dokumentteja. Se on tämmöinen verkkoalusta, jolla voi koota oman osaamiseen liittyviä dokumentteja. Ja tosiaan tämä Europassin liikkuvuustodistus on yksi osio tuosta Europassin, niin sanotusta Europassi-perheestä. Ja se on tosiaan tämmöinen eurooppalainen asiakirja, johon kirjataan tiedot ja taidot ja se osaaminen, jotka henkilö on saavuttanut toisessa maassa oppimisjaksonsa aikana. Ja tosiaan tämä Europassin liikkuvuustodistus on myös suositeltavin asiakirja opiskelijoille tähän Erasmus+ liikkuvuusjakson todentamiseen. Ja se on tosiaan ympäri Euroopan käytössä, eli myös ihan sitten tämmöisessä kansainvälisessä työnhaussakin ihan kätevä asiakirja, eli se tunnistetaan ympäri monessakin maassa. Mutta tosiaan sitä voi myös henkilöstökin halutessaan hyödyntää, eli ei ole vain opiskelijoille rajattu. Ja tuossa sitten pari linkkiä, mistä voitte käydä sitten lisää tuosta Europassista katsomassa tietoa. Että se on tosiaan ihan hyvä, ja sinne voi tosiaan noita erilaista osaamista, ja siellä on hyvin, hyvin monipuolisesti, että sitä kannattaa ihan hyödyntää monessakin mielessä sen osaamisen niin kuin todentamiseen. Ja vielä sen verran sanon, että kun se on aika kattavasti täytetty ja sinne on niitä tarkemmin lisätty sitä osaamista, niin se tosiaan toimii myös ihan sitten opiskelijoillekin ihan semmoisena hyvänä työnhaun apuna. Sitten vielä tuossa käydään näitä EPALE, eTwinning ja TCA-osuuksia. Tuo EPALE tuossa ensin, eli se on tämmöinen aikuiskoulutuksen eurooppalainen foorumi. Ja tämmöinen avoin ammatillinen yhteisö aikuisoppimisen parissa toimiville ja aiheesta kiinnostuneille. Ja tosiaan tavoitteena on lisätä ja parantaa ja kehittää näitä aikuisten oppimismahdollisuuksia. Ja tuossa tuo päälinkki, mistä voi käydä lisää lukemassa tästä EPALEsta ja siitä yhteisöstä. Ja sitten ihan muutama tämmöinen ajankohtainen asia tästä EPALEsta. Siellä on nyt avattu uutena tämmöinen Community of Vet Practitioners ja tosiaan nimenomaan ammatillisen koulutuksen toimijoille tämmöistä tiedon jakamista ja verkostoitumista varten. Ja tuossa tuo linkki, eli sinne kannattaa ehdottomasti mennä kurkkaamaan, että mitä sieltä löytyy. Toinen on sitten tämmöinen ihan nyt tässä ensi viikolla tämmöinen EPALE Community Conference 22,
Ja tuossa on sitten tuommoinen enemmän tuosta konferenssista. Kannattaa sieltä käydä katsomassa, mitä kaikkia teemoja siellä on tarkemmin ja esityksiä. Nämä on näiden sosiaalisen median kautta, siellä oli LinkedInin, Facebookin kautta on sitten katsottavissa myöhemmin nämä kaikki konferenssiesitykset, mutta jos kiinnostaa tämmöinen ihan live verkostoituminen, niin Jyväskylässä, Helsingissä ja Vaasassa on sitten tämmöisiä niin sanottuja konferenssikatsomoita, mutta että tosiaan huomenna tuo päättyy tuo ilmoittautuminen siihen, eli tämä on nyt sillä lailla pikainen, mutta että tuommoinen, että tuolta pääsivulta löytyy sitten kaikki nuo tarkemmat tiedot, että siellä kannattaa kävästä, jos tämä asia, tämä epale kiinnostaa. Sitten on tämmöinen e-twinning-työkalu. Tämä on tämmöinen verkossa toimiva varhaiskasvatuksen, perusopetuksen ja toisen asteen henkilöstölle tarkoitettu sivusto. Ja tuosta nuo linkit, mistä voi käydä tutustumassa tähän ja rekisteröimässä itsensä tuonne sivuille. Ja tuossa tosiaan, kun sinne liittyy ja rekisteröityy, niin siinä henkilöstö pääsee osaksi tätä Euroopan koulujen yhteisöä. Ja tässä on sitten muutama tapa, millä voi sitten tosiaan hyödyntää tuota e-twinningiä, eli siellä voi hakeutua erilaisille kursseille tai seminaareihin. Siellä pääsee, siellä on tämmöinen niin sanottu matching-työkalu, jossa pääsee näitä oppilaitokselle etsimään kumppaniorganisaatioita. Ja lisäksi siellä on paljon jaettu tällaisia erilaisia hyviä käytäntöjä, muun muassa projektisuunnittelu. Ja sitten on tämä TCA, eli Training and Cooperation Activities. Ja tosiaan tämän työkalun kautta tai tuen kautta Erasmus+-ohjelman eurooppalaisia seminaareja ja koulutuksia järjestetään. Ja tuossa on tuo linkki tuohon tapahtumakalenteriin meidän verkkosivulla, eli siellä tuossa vielä tarkemmat, miten sinne pääsee sitten hakemaan nimenomaan ammatillisen koulutuksen näitä TCA-tapahtumia, niin näihin voi hakeutua sitten, eli siinä on aina semmoinen hakusysteemi, mutta tuossa on tuo verkkosivu, mistä voi sitten lukea lisää näistä TCA-toiminnoista, että mitä siellä niin kuin tarkemmin on ja miten sinne hakeudutaan. Sitten on ihan näitä, miten voi seurata näitä ammatillisen koulutuksen kansainvälisyysasioita. Tuossa ensimmäisenä suosittelen ihan lämpimästi tilaamaan tuon Erasmus+-asiakaskirjeen. Sitä kautta tulee lähinnä tämmöisiä sisältöön liittyviä. Siellä on erilaisia artikkeleita, blogikirjoituksia ja tämän tyyppisiä asioita. Sitten on tuo meidän sähköpostilista. Siellä tulee sitten ehkä vähän tiheämmin tulee erilaisiin tilaisuuksiin tai erilaista tietoa, mitä Erasmus+ssa tapahtuu, tämän tyyppistä tietoa sitä kautta. Sitten on tuo meidän Twitter-tili ja sitten viimeisenä vielä nuo verkkosivut, että sieltä löytyy sitten niin kuin hyvinkin paljon ja tarkempaa tietoa sitten tästä ohjelmasta. Sitten on tulossa vielä tämä Erasmus+:n 35-vuotisjuhlapäivä 4.11. järjestetään tuolla messukeskuksessa. Eli jos tämä teitä kiinnostaa, niin tuosta linkistä löytyy sitten tuo enemmän tietoa tuosta ohjelmaa, mitä siellä tarkalleen on, plus sitten ilmoittautuminen tuohon messukeskuksen tapahtumaan. Ja nyt aivan uunituore, tulikohan nyt 2 päivää sitten julkaisi komissio tämmöisen uuden ammatillisen koulutuksen Erasmus+-esitteen. Eli nyt voi tuohon uunituoreeseen esitteeseen käydä tutustumassa tuon linkin kautta, eli sieltä löytyy, se on eri sektoreille tehty ihan omat esitteet. Tässä oli tämä minun, toivottavasti en kauheasti ylittänyt aikaa, osuuteni. Kiitos Petra. Esittelisitkö Sandra meidän seuraavan vieraan? Sandra, sulla taitaa olla mikrofoni kiinni. Kokeillaan uudestaan. No niin. Elikkäs nyt pyydetään lavalle ehkä vähän hieman tutumpi henkilö joillekin ysialaisille. Elikkäs tosiaan Ylä-Savon ammattiopistolta koulutusjohtaja ja vararehtori
Kirsi Pulkkinen. Kirsi, ole hyvä. No niin, okei, kuuluuko minun ääni nyt sinne päin? Kyllä, kuuluu. Hyvä, kiitos. Kiitos tosiaan, hauskaa keskustelua käytiin tuossa keskustelupalstalla, kun täällä on kiva ollut kuunnella kaikkia teidän juttuja ja mietin jo, että saanko minäkin jossakin vaiheessa puhua. Nyt sitten katsotaan muutamalla dialla minun terveys. Jaan tuon slaidin. Ja ihan muutamalla kalvolla kansainvälisyys saa olla. Tosiaan nimi on Kirsi. Ihan pikkusen ja... Kirsi, keskeytän sinua. Pikkasen joo. Sulla ääni särkee, mutta joo. Koitetaan saada. Et ohjeita tuli, että saatko mikrofonia vähän alemmas kuulokkeista. Alemmas. No, panapa alemmas. Katsotaan, miten nyt käy, kuuluuko yhtään paremmin vai mitenkä mennään. Mutta muutamalla sanasella ihan konkreettisesti tästä YSA on kansainvälisyystoiminnasta. Eli todellakin tämä kansainvälisyys taidetaan joskus lyhyemmin mainita KV-asiat. Kansainvälisyys on ihan todella aktiivinen osa meidän YSAn strategian mukaista toimintaa. En nyt aukaise tuota linkkiä, kun saattaa mennä myttyyn, mutta sieltä ne kuitenkin näetään ja kaikille meille luettavissa on, että KV-asiat on meille tärkeitä. Se on ihan ensisijainen juttu, että YSA kouluttaa, opettaa ihmisiä ja työntekijöitä alueen yritysten tarpeisiin. Ja ihan niin kuin tuossa Artokin alussa sanoi, niin meillä on monta yritystä, joilla tämä vientitoiminta on ihan arkipäivää. Ja on hyvin globaalit nämä yhteydet ja useita yrityskumppanuuksia ja omia satelliitteja sitten ympäri maailmaa. On tärkeää, että meidän osaavat opiskelijat niin oppii siihen, että maapallo on laaja ja yrityksiä meilläkin, niin, jotka tekevät sitä vientityötä sinne ihan todella kaukaisimpaan Australiaan eteläkärkeen asti, niin niitä tosiaankin löytyy. No ehkä sitten nyt, mikä on tullut nousevampana, on just se, että meillä on yrityksiä, joissa on työvoimaa myös muista kulttuureista. Että kun opiskellaan monikulttuurisissa oppilaitoksissa, niin myös sitten sitä tulevaa työelämää varten niin aletaan ymmärtämään, että yrityksissä on hyvin monenlaisista kulttuuritaustoista tulevia ihmisiä. Että olipa sitten ala, mitä opiskelet opiskelijana mikä tahansa, niin kyllä se taitaa sillä tavalla olla, että se monikulttuurisuus ja kyky toimia eri kulttuuritaustoista tulevien ihmisten kanssa niin on tosi, tosi tärkeää. Ja sitten pikkusanainen tuosta ihmisistä, että tuossakin Petra kertoi aika kivasti niistä kaikista KV-mahdollisuuksista, mitä on niin opiskelijalle ja mitä on henkilöstöllä. Mutta että varmaan huomasitte, että niitä mahdollisuuksia on vaikka kuinka paljon. Ja ei yksittäisen opiskelijan eikä opettajan tai henkilön niin tarvitse tietää niitä kaikkia vaihtoehtoja, vaan hakeutukaa sitten juttu sille näiden kyseisten henkilöiden kanssa, mitä tässä on mainittuna. Eli kansainvälisten asioiden koordinaattorina on Etleva Moisio. Ja sitten meillä on niitä KV-opettajia, eli opettajia, jotka siellä omalla alalla tai kampuksella hoitavat sitten näitä kansainvälisyysasioita. Tuossa on ekana Hingunniemestä, siellä on Katariina Kastarinen ollut useamman vuoden ja nyt sitten perehdyttää Jenna Hartojokea näihin KV-asioihin. Molemmat ihmiset ovat käytettävissä, vetäkää heitä hihoista ja kysykää, että mitä tehdään, kun nyt kiinnostaisi tämä ulkomaan työssä oppimisjakso. Päivi Kallionpää Peltoniemessä. Ja sitten Kristiina on tuossa meillä tänäänkin hostaamassa tätä juttua, niin hän lähinnä sitten tuossa Sankariniemellä. Miika Vaarasu on kanssa Sankariniemellä, mutta lähinnä teknologiaosaamisessa ja Jani Pitkänen sitten logistiikkaosaamisessa. Jos näistä joku nimi tuntuu tutulta, että on niin kuin teidän ala opettajia, niin ihan fine, mutta jos tuntuu, että en minä tiedä missä osaamisessa minä olen, niin sitten vaan Etleva Moisiolle niin vaikka viestiä, niin siitä se lähtee juttu rullaamaan. No, jos ajatellaan ylipäätään tätä kansainvälistymistä tässä perusopiskelussa, niin onhan meillä tietysti perustutkinnoissa verrankin nämä kieliopinnot yhteisissä tutkinnon osissa. Ja sitten tietysti on näitä S2-opintoja, eli meilläkin on opiskelijoita hyvin monilaisista taustoista ja
Nyt en ole ihan varma, mutta se on useita kymmeniä eri maita kansalaisuuksia, mistä meille opiskelijoita tulee. Että jos verronkin olette tuossa Asevelikadulla, niin ihan siinä päivittäin, kun käytte vaikka kahvilla tai lounastamassa, niin hoksaatte kyllä, että täälläpä kuuluu nyt sitten muita kieliä, tai hei, onko nuo nyt vähän erinäköisiä kuin me tavan savolaiset tallaajat täällä. Eli kieliopintoja on monenlaista tässä ytoissa, mutta just tuo tuommoinen, että ihan tavallisessa arkipäivässä on mahdollisuus tutustua näihin eri kulttuuritaustoista tulevien opiskelijoiden kanssa, että olkaa opiskelijat reippaita siinä omassa opintoryhmässänne tai omalla kampuksella ja ei kun vaan änkäytykää juttu sille ja tutustukaa oikein reippaasti. Itse on toimisto tuossa Sankariniemellä, niin huomaan siinä kyllä, että aika paljon meillä silti vielä nykyään tänäänkin, niin pikkuri on sillä tavalla, että joo, tuossa nyt nuo kotoutumiskoulutuksen nuoret miehet pelaavat tuota jalkapallopeliä, niin ei mennä nyt siihen, kun ne on siinä tai just toisinpäin. Että ei ole ehkä sillä tavalla tarpeeksi rohkeutta mennä, että hei, pelataanko yhdessä. Semmoiseen kannustaisin, että se olisi ihan parasta semmoista matalan kynnyksen kansainvälistymisjuttua ihan tässä omalla opiskelujen osalla. Sitten meillä käy nyt COVIDin jälkeen niin vierailijoita meidän oppilaitoksessa ja opiskelijoita kysytään, että tuutko hostaamaan niitä sitten, että kertomaan ja että minkälaista täällä on opiskella ja omasta elämästä ja nyt sitten niihin opiskelijoiden kanssa ihan reilusti vaikka iltaa vietetään tai keksitään jotakin mukavaa yhdessä tekemistä. Se on myös mahdollisuus. Ja tosiaan nuo KV-projektit, niin tässä oli aika jännä nyt COVIDin aikana, että tätä kansainvälistymistä ei unohdettu, vaan pidettiin yhteyttä esimerkiksi Teamsillä sitten niihin aikaisempiin niin sanottuihin ystävyyskouluihin tai hankekouluihin, ketkä oli sitten jotain kyseistä juttua tekemässä samaan aikaan kuin meni. Yhteyttä pidettiin siitä huolimatta, vaikka matkustelemaan ei juuri päästykään. Ja nyt sitten verronkin, kun tässä on taas päästy etenemään, niin ilman muuta nämä kansainvälisyysvaihtoihin osallistuminen. Meillä on, niin kuin tuossa Petra esitteli tätä ikään kuin tätä prosessia, niin meillä on varattuna rahoja ja resursseja näihin asioihin, että mahdollistuu se työssä oppiminen ulkomailla. Eli kuten Petrakin tuossa mainitsi, niin se on, kuuluu opintoihin ja oppilaitos maksaa siitä kyllä ihan mahtavaa osaa, riippuen vähän miten menee, muista tarkalleen, mutta että pääsääntöisesti niin kuin kaikki, tietysti omaa taskurahaa, jos haluaa jätskillä käydä, niin se nyt itse sitten ostella. Ja henkilöstölle samoin, niin ihan mahtavasti on mahdollisuuksia, että nyt ihan kerta kaikkiaan, jos yhtään innostuttaa, niin ei kun vaan miettimään, että hitsiläinen lähtisikö käymään muutaman päivän katsomassa, että miten opetusta järjestetään tällä muualla Euroopassa esimerkiksi. Minä itse ajattelen ihan tässä, että on niin kuin omasta näkökulmasta, on tämän slaidin tähän laittanut, että itse olen ainakin ajatellut, kun on ollut mahdollisuuksia päässyt reissaamaan tuolla maailmalla ja näkemään erilaisia paikkoja ja ihmisiä, niin kyllä siinä on oppinut ymmärtämään sitä elämän erilaisuutta ja monimuotoisuutta. Ja jotenkin maailman katsomus on avartunut ja niin kuin silmät avartunut näkemään, että voi jukra, että kyllä tämä on hieno paikka tämä maailma, että täällä on vaikka minkälaista, jos tosiaan niin hoksaa, niin kattoa. On niitä huippujuttuja, mutta on vähän niitä semmoisia häkellyttävää, harmillisiakin juttuja, joita saattaa päästä näkemään, mutta mielenkiintoisia paikkoja ja ihmisiä nyt joka tapauksessa. Ja ennen kaikkea tuo jonkunlainen elämyksellisyys siinä, että sitten sitä aivan niin kuin avartuu, että hyvänä aika, varsinkin sitten vaikka reissun päättyessä, että no ei olisi noitakaan paikkoja tiennyt päästä sen näkemään, jos ei olisi tälle reissulle lähtenyt. Ja totta kai niitä uusia tuttavuuksia, ystäviä, verkostot kasvaa, opiskelijana ainakin olen seurannut tuo oman tyttäreni verkostoasioita, että siellä käypi ne snapit sun muut niin ihan tiukasti ja kovalla tahilla aina kun vaihtavat sitten reissujen jälkeen, niin terveisiä. Se on kyllä ihan tosi kiva juttu sitten, uudet tuttavuudet. No kielitaito kasvaa. Ja uskallus puhua vieraalla kielellä kehittyy. Se ehkä on vähän se meidän suomalaisen semmoinen haasteellisuus, että vaikka me osataan, niin tuntuu, että no en minä, mitenkä se nyt sanotaan, että what's your name? Mitenkä, en uskalla sanoa.
mutta sitten kun vaan alkaa puhumaan ja sanoja laittelemaan pötköön, niin kappas kummaa, niin tiettikö ne ymmärtää. ihan ei kannata ollenkaan ajatella, että en ilkeä tai en minä nyt oikein. Sitten jos matkustaa ja reissaa, niin huomaa kyllä, että toisen maan kansalaiset jotkut saattaa olla ikään kuin rohkeampia puhumaan, mutta ne ei osaa yhtään se enempi, joskus vähän huonomminkin, mutta silti ne yrittää ja sillä tavalla pääsee kyllä eteenpäin. Ja toisaalta se, että jos pääsee näkemään vähän maailmaa ja kansainvälistymään, niin se, minä olen tuohon laittanut sun tietoisuus omasta kulttuuriperimästä kasvaa, eli ainakin minua on auttanut niin kuin siinä, että ne minun juuret sieltä, tästä Suomesta ja Savonmaasta niin on kyllä hyvin vankaksi kasvaneet. Että tämmöisiä ajatuksia niin kuin tästä kansainvälisyydestä. Kannustan teitä kaikkia tosiaan niin miettimään ihan kertaa kaikkia. Jos vähän aikaa tunnustaa, niin rohkaisen kyllä nyt ihan oikeasti, että lähtekää ihmeessä. Mulla ei nyt tällä kertaa oikeastaan muuta tähän yhteyteen, mutta ja sitten mulla on nyt semmoinen tilanne, että ensinnäkin mun kuva näkyy tosi huonosti. Mä oon työmatkalla ja täällä on tämmöinen lounasravintola ja viereiseen huoneeseen tuli iloisia ruokailijoita ja valaistus on ihan kauhea ja voi. Mutta jos teille tulee niitä kysymyksiä, niin laittakaa sinne chattikenttään, Kristiina Varma tai Etleva sitten niitä laittelee, niin kyllä meille vastaukset niihin kyssäreihin löydetään. Mutta valitettavasti tosiaan tässä vaiheessa niin joudun poistumaan muihin työtehtäviin. Mutta terveisiä KV-asioihin ja ei kun vaan, niin passi ja hammasharja ja menoksi. Kiitos teille. Kiitos Kirsi. Nyt on sitten teidän kysymysten aika. Ja katsotaanpas, minkälaisia kysymyksiä tuonne on tullut. Mutta samalla kun itse asiassa vilkaisen noita kysymyksiä, niin muistutan teitä kaikkia siitä, että meidän YSAUn sivuiltahan löytyy ihan huikea musiikkivideo. YSAU Goes International, Ralli Englantia. Kannattaa käydä vilkaisemassa. Mäkin pääsin tänään sen nähdä, olisiko se ollut Facebookissa tai Instagramissa, että aika hauskan videon ovat siellä tehneet. Mutta mennäänpäs kysymyksiin ja itse asiassa täällä olisi Ponselle ja Artolle kysymys. Oletko Arto vielä linjalla? Täällä ollaan. Täällä olisi kysymys, että millainen merkitys ulkomaan vaihtokokemuksesta on, jos hakee Ponselle töihin? Ja sitten ehkä siihen vielä jatkokysymyksenä liittyen tähän töitä hakemiseen, että kannattaako sitä merkitä työpaikkahakemukseen? No ainahan sitä etua on, eli se kertoo niin kuin mulle rekrytoijana esimerkiksi sitä, että henkilö ei ole niin kuin mennyt sieltä, mistä aita on ollut matalin. On ollut rohkeutta haastaa itseensä osaamistaan ja rohkeutta niin kuin tavallaan niin kuin hypätä semmoiselle epämukavuusalueelle kenties. Et ilman muuta kannattaa mainita siitä ja kyllä sitten niin kuin ilman muuta niin kuin ainakin henkilökohtaisesti niin kuin hyvä mieli tulee ja semmoinen niin kuin hyvä kuva hakijasta, että on tosiaan niin kuin tekijä ihmisiä. Kiitos Arto sulle vastauksesta. Eli ehdottomasti kannattaa sit sinne työhakemukseenkin mainita, että on opiskeluaikana käynyt kansainvälisessä vaihdossa jossakin. Tämä erää näyttää sille, että muita kysymyksiä ei ole tullut, mutta niin kuin Kirsi tuossa sanokin, niin kysymyksiä voi meille laittaa vielä tämänkin jälkeen ja mielellään me teille sitten niihin vastataan ja yhdessä mietitään sitten niitä oikeita vaihtoehtoja teille. Eli kiitos vielä kerran kaikille vieraille ja siellä katsomassa olleille. Kansainvälisyys on siis meidän jokaisen juttu ja yhdessä löydetään se juuri sinulle sopiva vaihtoehto ja muoto kansainvälisyyteen. Ja ota vaan reippaasti meihin yhteyttä. Laitan tuohon vielä muistutuksena meidän kaikkien nimet, jos ne niin äkkiä hurahti tuossa Kirsin esityksessä. Eli kenen te voitte ottaa yhteyttä. Tuostapa näette vielä, että oletko kiinnostunut liikkumaan ulkomaille, ota yhteyttä meidän KV-tiimiin.